tämä kerta kielletään. Oho! Meillä vähän verran käytämismen. Toivottavasti se oli vaan pahaa unta. Buenos tardes vaan teille kaikille. Kiva, kun tulitte katsoa video. Mutta sehän on ikävä fakta, että tämä ei ollut paha unta. Tämä on täyttä totta. Känkkäränkkä on rikki. Tällä kertaa tutkitaan, mitä hajosi känkkäränkästä. Mut missä on känkkäränkkä? Se on vielä ulkona häpeämässä hajoamista, koska se täytyy pistää ennen kuin voidaan mitään tehdä. Niin huuhtas taas nopeaa ja sitten käydään tutkimaan, mitä hajosi tällä kertaa känkkäränkästä. Elikkä montusta mentiin kaasupohjassa, kuulu naks, raks, poks, mikä ikinä haluattakaan, ja sen jälkeen ei etupää enää vetänytkään. Jotenka lähtääks liikkeelle, nostetaan se etupää ylös ja pyöritelläs vähän ja katsotaan miltä vaikuttaa. Joo, pyöräytelläs vähän. Näyttää. Fiskokin ottavan kiinni. Tekeekö toiset päin saman? Elikkä näyttäis, että etuperä. Vetari toimii. Sitten laitetaan virrat päälle. Taulussa ei näy nelivetoa. Laitetaan neliveto päälle. Kuunnellaan surikseeko moottori. Kuulosti, että meni päälle. Eli ehkä nelivedon kytkentä toimii, paitsi katsotaan mitä nyt tapahtuu. Nyt jos kaikki on kunnossa, niin ei pitäisi pyörähtää paljon kuin renkaat, koska takarenkaat on maassa. Pyörii, eli jotain on rikki. Mutta mitä? Enrico, Eden Garden Axel. What the fuck? Otimme nelivedon pois. Niin. Kaikki pyörät. Interesting. Huolestuttava. No, very interesting. Eli täytyy näin ruveta purkaa Gardan Axelia, niin selvinneet, onko se yhtenä kaluna vai hajosiko jotain muuta.
peränpultit on irti. Pikkasen soijaa puskee. Täällä jokku. Mitä liian joku reilu 25 lämmin. Kyllä täällä tarkenee. Katsotaan saaks kardaani pois, niin päästään jatkaa ihmettelyä. Alkuun olin aika sata varma, että kardaan Aksel oli meidän syntiperä. Nyt tällä hetkellä veikkaan, että meidän vika löytyy tuolta perän sisältä. Ehkä. Toivon mukaan olisi kardaanis, mutta saas nähdä. Taas nää. Hiiä heiä. Gardaan. Gardaan. Shit. Gardaan. Näyttää olevan yhtä kalua vielä hampaitakin näkyy. Vieläkin näkyy hampaita. Jaha. Pyörii siellä tyhjää. Tämä rakas ystävämme ei ole hyvä. Se pyörii tyhjää. Otettiin nelikko päälle. Tämä pitäisi olla umpi luuta. Eli se toimii, mutta tossa on nyt jotain häikkää. Etu per. The next day. Huonosti nukutun yön jälkeen vieläkin hämmentää. Hämmentää tää homma ja nyt tehdään suustesti, koska joku sotii vastaan, että tuo etuperän sisältä olisi kyllä hajonnut jotain. Tehdään tällainen pieni koe vielä. Laitettiin toiselle puolelle eteen nyt vasara tonne levyn väliin, eli se on jumissa. Se ei pyöri minneen. Joo, tutti pyörii. Mutta jos pidät paikoillaan, tutti ei pyöri minne mikään. Sama. Sä alat tutista pyörittää, ei muuten pyöri tyhjä. Jos pidät vetareista kiinni. Mut sit voit... Ei. Ei jaksa kääntää mihinkään. Mitä hittoa? Sitten saa tahot puolet ton pois. Niin, tutista voit pitää kiinni ja molemmilla puolilla pyörii. Mitä helvet? Jotenkin nyt ei itselle käy niinku sellainen maalaisjärkeä, että mitä helkutti. Jotenkin lyhyen skardaani paikoille, otetaan perä ilmaa ja katsotaan mitä täällä vielä tapahtuu sitten. Tohtori Sykärän väli raportaasi. Nyt kun kardaanin otti käteen, niin sanoa, että
aika huonon näköiset on hampaat. Just tää puoli, mikä menee laatikon puolelle, mistä se pultti karkas silloin, niin saa aika pyöreät hampaat, jos esim. Vertaa tähän etuperän puoleen. Voisiko sittenkin olla, että se pyörii siellä kupissa tyhjää, mutta ei se auta, kun laitetaan paikoilleen ja päästään ehkä toteamaan vaiva. 1 minute later. Takapää ilmassa. Virrat päälle. Suratetaan nelikko päälle. Nelivetohan niin sanotusti toimii. Jaaha. 2 seconds later. Kokeillaan seuraavaa. Pidetään toinen vetari paikoilla ja pyöritetään tästä takaa. No niin. Kyllä. Hammaspeikko on käynyt siellä. Syy-seuraus-servisi, se on kardaan. Katsokaa. Siltä ne hampaat näyttikin. Joo. Oo se ihan selvä jutska se on. Eli kyllä se vaan kärdään on kärsinyt, tai toi kuppi, tai molemmat, jotenka otetaan nyt kardaani pois, otan sen kupin sieltä irti ja tutkitaas vähän, miltä ne näyttää. Soon after. Ainut osa, mitään takuuaikan käyttäen takuus, oli kun tuolta irtossa mutteria. Se oli löysällä, siitä oli se kumirikki, ostin sen kumin itse ja laitoin ton paikoilleen. Ja vähän reilu vuoden se nähtävästi siellä kesti, mutta nyt se antautui. Ja on muuten sylettävän hintaiset paskat noikin mokomat. Vaikka ei uskois, mut on se aika siljänä. Näkyy tosta. Kyllä se on uusittava, ei se syö seuraavankin kardaanin tosta. Näkyy minne se on hinkannut ja mistä pyörähtänyt. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, niin oli aika hurjan näköiset nää. Tuolla on hyvät hampaat. Nyt tosta voi sanoa, ettei ole hampaita ollenkaan. Kertoo ne kaiken. Mut enpäs tiedä, oiskohan tää video tässä. Mä etin osat ja seuraavalla kerralla korjataan. Ja korjataan vähän jotain muutakin silloin. Jotenka paina peukkuu, tilaa kanava, niin tue toimintaa. Heitähän kommentti. Kiitos kun katsoit. Se on morjesta ja seuraavaan kertaan.